Tai ei mene sen aiemmin, mutta kerrotaan tulokset. Kolmanneksi tänään Pro-luokassa. Mies hymyn takaa, Jonas Clemens. Ja melkein yhtä leveän hymyn takaa. Aasian asiantuntija kakkoseksi, Pasi Koliseva. Your boyfriend was second today. You know that? Yeah, okay. Ja vuonna 2012 ensimmäinen Suomen mestaruus driftingissä ja siitä 2013 se on pieni välivuosi, vuonna 2014 drifting-sarjan kolmos mies. Tänään taas se on sun paikka, Harri. Ykkönen tänään, Harri Kosunen! Tuu nyt tänne näin, kyllä sun nyt pitää tulla ylös käymään. Ottakaa pari kuvat siitä. Noin, pokalit ylös. Yes! Annetaan Raikolle aplodit. Jonas Clemens, Harri Kosunen ja Pasi Koliseva. Ja seuraavaksi siirrytään sitten tuonne rataravintolan puolelle katsomaan, kun Jukka-poika aloittaa keikkaansa.